Akvarellimaalaus on kohtuullisen yleinen ja ihan hyvä harrastus, kuten tiedätte. Nykyisin tätä harrastusta voi jatkaa ja itseään kehittää vaikka maailman toisella laidalla ja kaukana tutuista opettajista. Etelä-Karjalan kansalaisopisto tarjoaa maalaustunteja Espanjan aurinkorannolla talvensa viettäville suomalaisille suorana lähetyksenä internetissä. Maalaustunnin aluksi puhutaan tietenkin säästä ja tietenkin se on taas Espanjassa parempi. No, nämä ihmiset löytyivät tuolta Fuenquirolasta, Espanjasta, ja siellä on sellaista toimintaa suomalaisille eläkeläisille, että heillä on kaikenlaista kerhotoimintaa ja siihen kerho tarjotaan lähettiin mukaan. Kun nettikamerat on asennettu, pulinat pois ja keskitytään seuraamaan Lappeenrannan luokassa maalaavaa opettajaa. Tällä kertaa harjoitellaan suomalaista mäntyä. Siis minä harmaalla värillä aloitan ja aika vetinen se on. Näette miten se liikkuu. Oikeesti, että laitetaan niin märkää ja niin paljon vettä. Mennään nyt maalaamaan kaukaista metsää. Nyt koko ajan pitäisi tarkistaa, että se kuva on ruudussa. Syntyykö tästä näyttely? Hyvä idea. Tätä emme ole hoksanneetkaan. Kiitos, juuri näin tulevat ideat. Nyt voisin sanoa, että syntyy. Näytän teille. Tässä alkaa semmoinen hieno kuvio tulla. Sopii ainakin minulle hyvin tämä tekniikka. Tunnin päätteeksi oppilaat jo esittelevät edellisen oppitunnin pohjalta syntyneitä taideteoksiaan opettajalle. Aika hyvin näyttää etäopetus toimivan itärajalta kauas aurinkorannalle. Vai miltä näyttää, Upi? Näyttää siltä, että minäkin lähden Fuengirolaan maalaamaan ja hankin opettajaa Joensuusta. Ai, mä ajattelin, että sä alat opettajaksi vapaapäivies ratoksi. Sitten tulee uusia harrastuksia, kilpaharrastuksia. Se on tulos ruutua. Näkemiin. Näkemiin.